Kotona taas. Se oli ihan tämmönen aika normaali päivä. Loppuillasta oli vähän hiljaisempaa, kolmeen, tai vähän ennen kolmea, ja siitä sitten eteenpäin oli vähän hiljaisempaa. Ja mitäs muuta? Muuten mennyt ihan hyvin. Tossakin pasin postissa ja sit mä sain tänään vähän otin tosta vähän syöntiin tällaista leipää, kauraleipää, eikö mikä tää, onks tää joku... No, tämmöstä leipää, tällaista leipää syöntiin tässä kohta. Sit mä otin näitä ruispaloja, pari pakettia, ja sitten otin vielä yhden tämmösen leivän. Tällaiset otin tosta ja sellaiset on tossa ja sitten tää on sakset. Sitten kun mä kävin postissa, niin tuli kaksi pakettia, niin lähdetään tästä aukoon tällaista pakettia, isompaa pakettia. Mistä sitä aukee? Kiitos lahjoittaa neille jo etukäteen paketeista. Tommosta ja lähdetään tästä nyt äkkiä sitten aukomaan nää. Miten tää paketti aukee? Yhtään en tiedä, mitä tällaisessa on. Missä tämmönen paketti pitäisi aueta? Ainakin tästä se aukee hyvä, jos se tästä lähtisi aukee. Noin. Nopeesti vaan auki vaan paketit. Ja tällaista. Näin. Sitten katsotaan tuon toisen kimppuun. Katsotaan mitä tässä on. Oppa heijaa. Oho, mikäs täällä olisi? Täällä on tämmöstä. Joku tällainen paketti. Mitähän täällä on? Mistäs tällainen aukee? Vitsi, miten tää aukee tällainen paketti? Kun ei saa sanoa mitään. Miten tällainen paketti aukee? No. Onpas nyt jännä, kun ei voi paketti aueta. Niin tosta se aukee noin. No täällä ei ollut mitään sen erikoista kuin tämmönen kuva. Ja muuten melkein tyhjä, että ei siellä sen enempää semmoista ollut kuin tommonen kuva. Terve taas. Käsittele varovasti pahvipakettia. Laitan ne vaikka kirjahyllyn päälle fiilistelemään. No ei täällä nyt. Aha. Toi on helmi. Aika helmi. Kiitoksia. Ja sitten on, mikäs siellä VT:n kanssa. Aika helmi. Kiitoksia. Muutahan tässä ei melkein sitten tullutkaan sellaista mitään muuta. Mitäs muuta täällä sitten on? Tällaiset tuli. Joo. Sitten tässä on jotain, en tiedä mitä. Sitten täällä on ruiskorppujauhoja. Joo. Mitäs muuta? Sitten täällä on Tom Cruisen ihan hyvä leffa. Mainityry Board. Oon nähnyt pitkästi. En oo vähän aikaa sitä kattonut, mutta oon kyllä kattellut. Sitten täällä on tällaisia nuudeleita. Sitten täällä on joku tämmönen taas. Onks täällä joku lappukin? Hetkinen. Saa ja pitää lukea videolla. Rakas Niilo 22, tykkään kovasti videoistasi. Olet paras tubettaja. Videosi tuovat kohtalaisesti hilpeyttä menoa pimeisiin iltoihin onneksi. Tässä hieman vähän joululahja. Pahoittelen, että tavaratoimittaja oli ongelmia kuulemma. Paikat kiinni turvoksissa joulun takia, joo. Jännittääkö, mitä tämä paketti on syönyt? Kirjoittelen
tätä kirjettä kello 20.10. Se ei ole tarkoitus kuitenkaan, että kello olisi 22.10, kun luet tätä kirjettä. Kello voi olla ihan mitä tahansa, vaan ei siitä sen enempää kuitenkaan. Mennään asiaan. Paketissa on kaikenlaista hyödyllistä tavaraa, jota voisi tarvita mukana myös. Radio 724, näytön ohjain, voit myydä se, jos et käytä. Minulla olisi sinulle muutama kysymys, arvo Nilo 22. Voitko tehdä uuden kysymys vastaan videon? Vastausvideot ovat hyvin suosittuja ja voisit varmasti paljon katselijoita näin. Ehkä tulee jossain vaiheessa. Miksi lehden miesmallit oksettavat? Oksettaako, kun VT istuu kalsereissa se sohvallasi? VT:lle terveisiä. Ei. Luetko koskaan lukenut Ylä-Lauran Niilo 22 viestä? En ole hirveästi käynyt kattoon viestiketjuja. Siellä on hassun hauskoja kuvia ja videoita. On. Voitko lahjoituspillereiden yliannostuksen kuolla? Tiedätkö, että ES-energiassa on ihan saatavasti sokeria? Mitä VT on suhtautunut maahanmuuttoon? Onko kantaa asiaan vai joudummeko päättelemään itse? Ei ole mulla kantaa. Suhtautuu ihan, varmasti ihan hyvin. Onko sinulla kysyttävää AI-kielestä? Kieltääkö uskontoleikkaamasta partaa? Ei, AU ei kiellä. Miksi sormesi on tahmeat touhuttelun jälkeen? Ei ole. Paketissa on hieman kattilan täyte, että toivottavasti paketti tulee ennen kello 18, että voit tänään ja kokeilla tehdä herkkuja näistä ruoka-aineista. Joo. Kiitoksia. Katsotaan mitä muuta tässä on. Kiitoksia. Mitäs muuta täällä on? Jokkut aurinkolasit. Sitten täällä oli vähän tota kuminauhaa. Tossa on komponentteja, tollasia pieniä komponentteja. Sitten täällä on musiikkia. Sitten täällä on vitsikirja. Sitten täällä on joku. Tää on se näytön. Tässä on varmaan se näytön ohjain. Avataan ja katsotaan. Tässä on varmaan se näytön ohjain. Avataan nopeasti ja katsotaan. Joo, ei kun hetkinen. CD on ainakin kai tässä. Oli näytön ohjain, oli ihan itse 100% varma. No on täällä se. Kyllä täällä on tällainen. Täällä oli tämmönen. Joo, kai se sitten on toi, mutta kiitoksia tosta, ihan ok. Tai mikä se sitten lieneekään, jos on tarvetta, niin katsotaan mitä tehdään. Semmonen, sieltä ei muuta sitten hirveästi ollut, katsotaan siinä saadaan paketti paremmin pakettuittua takaisin. Näin saadaan se äkkiä takaisin tänne nopeasti, noin. Noin. Muuta täällä ei sitten ollut. On tässä nyt tullut tomaattikastiketta. Tulee käytäntöön. Täällä on hitti CD. Tää on se CD, joka on täältä. Joo. Se oli pudonnut tuolta. Pistetään se takaisin tonne. Sitten katsotaan, mikä tuolla on kuva. Tommonen kuva. Kattokaa nyt, mikä jätkä siellä kattoo. Ihan helmikuva. Kiitoksia. Ei sen joku sitten. Joku pikkulamppu oli tullut. Ei sen enempää ollut tässä paketissa. Kuumaliivapuikko, ei paljon mitään sen ihmeempää tässä paketissa. Mennään äkkiä seuraavaan pakettiin, että no kuminauhat on aina tarpeellisia, niitä aina tarvitaan. Kuminauhat on hyödyllisiä. Kiitos kuminauhasta, niitä tarvitaan aina. Ne kuluu kyllä, niin kiitoksia niistä. Ja mennään eteenpäin, että ettei tule liian pitkää videoa, kun nyt on 9 minuuttia, kohta 10 minuuttia.
täynnä, niin ei tule liian pitkää videoa. Kukaan jaksa katsoa niin pitkää videoa, niin laitetaan, pitäisikö laittaa tästä poikia jatkaa seuraavassa videossa. No niin, videossa. Jatketaan seuraavassa videossa, kun mä ajattelin, että kun 10 minuuttia tuli täyteen, vaikka mulla ei saa kuvata pitempääkin, mutta kun kukaan ei jaksa katsoa kovin pitkään, niin tehdään uusi video tästä sitten ja laitetaan ne sitten erikseen, kaksi videoa erikseen, kun ettei se tota, mutta toinen on tällainen paketti, niin tulee taas tästäkin oma videonsa sen takia, ettei se tule samaan videoon. Tulee liian pitkä, niin kukaan ei jaksa katsoa sellaista hervotonta videopätkää sitten, niin tehdään kaksi pientä videoklippiä ja sitten lisätään ne yhteen. Niin. Sitten siitä tulee yhteensä tietyn pituinen video sitten. Noin. Näin avataan tästä tämä paketti nopeasti näin. Sehän aukeaa. Hyvin on pakattu. Kiitoksia avauksesta tästä paketista. Aha, täällä on Jackass number 2 movies. Sitten täällä on joku Saav kolmonen elokuva, itse poltettuja elokuvia, The Ohm 666 poltettu levy elokuva, The He's Nice Safe 2 poltettu elokuva, poltettu leffa, joku poltettu elokuva, taas lisää elokuvia. Sitten tossakin on jotain elokuvaa. Tossa on 28 leitteri myöhemmin elokuva. Hostelli elokuva. James Bond Casino Royale elokuva poltettuna. Sitten Deva Yu, noin siinä. Sellainen kasa poltettuja leppoja. Siellä olisi joku movie siinä. Sitten on näitä pahavia pahvipakettia. Sitten tässä, että saa lukea videolla. Hei sinä elokuvien suuri ystävä. Sinä kun rakastat elokuvia katsella niin paljon, niin ajattelin lahjoittaa sinne vanhat leffat, joita en itse enää katso. Joten tässä sinulle läjä DVD-elokuvia laidasta laitaa. Onko kauhu, jännitys, toiminta, komedia ja niin. Ja kaikki leffat on DVD-muodossa, joten voit vaikka katsella niitä PS3:lla katsottuasi aikana elokuvan, voisitko arvostella sen videolla myös, kiitos etukäteen. Laitamme myös sinulle vähän naposteltavaa mukaan, jotta voisit vaikka testata videolla. Tsemppiä töihin ja älä raada itseäsi loppuun. Kyllä se pitkä loma taas pian koittaa, olet paras ja hauskin tubettaja mun mielestä. Älä välitä kateellisista kettuilijoista, vaan jatka samaan malliin ja ole onnellinen ja ole edelleen rohkeasti oma itsesi. Mukavaa jännittävää elokuvahetkiä, hyvää alkavaa vuotta 2005. Ja terveiset VT:lle. Terveisin Fani. Kiitoksia. Tommonen tuli. Oho, Lidlin turkinpeppereitä, näitä mä en ole maistanutkaan. Voi olla hyviä. Sitten on Lidlin shaltti, ihan ok. Ja sitten tuli pelkkää Snickersi. Tällaiset tällä kertaa. Meitsi painuu kohta. Meitsi lähtee kohta suihkuun tästä. Ja kiitoksia näistä tällaisista lahjoituksista ja tämmöstä. Ei tässä sen kummempaa. Tällä se tuli tällä kertaa. Meitsi vetää tätä syötävää tosta naamariin ja ajattelin tästä ottaa itselle tällaista vaareta leipää naamariin tosta ja lähtee kohta suikkimaan suihkuun ja tällaista tää ilta lähtee tästä mukavasti. Ei tässä sen kummempaa. Vedetäänkö vitsit 2000 tähän joku vitsi vähän? Pitäisikö tähän joku vitsi vetästä tähän äkkiä, 2000-luvun vitsi? Isä, tekisitkö minulle matikan tehtävän? Ei poikani, se ei ole oikein. Se ei ole
oikein, joo. Ei se mitään. Yritä kuitenkin. Ootas, mitä yhteistä on Raamatulla ja naisen nilkoilla? Molemmat lupaavat, että ylempänä odottavat jotain hyvää. Kiitoksia ja näihin kuvia tunnelmiin oli muutama vitsi.